Puretaan pakkauksesta ja asennetaan Mediana A16 sydäniskuri. Laatikon sisältä löytyy Mediana A16 laite, elektrodityynyt, akku ja käyttöohje. Aseta ensin akku sille varattuun paikkaan, kunnes se napsahtaa paikalleen. Varmista seuraavaksi, että esiliitetyt elektrodityynyt on kiinnitetty kunnolla. Ne ovat aina käyttövalmiina ilman ylimääräistä valmistelua. Käynnistä laite ja anna sen suorittaa nopea itsetesti varmistaaksesi, että se toimii oikein. Laite kunnossa. Mediana A16 on käyttövalmis. Sijoita se helposti saavutettavaan paikkaan, niin olet valmistautunut hätätilanteisiin. Kun on aika vaihtaa elektrodityynyt, poista vanha ja liitä uudet tyynyt määrättyyn porttiin. Vaihda paristo liuuttamalla vanha ulos ja aseta uusi paristo, kunnes se napsahtaa tukevasti paikalleen. Tarkista aina viimeinen käyttöpäivä sekä tyynyistä että akusta. Tarkista aina laitteesi säännöllisesti varmistaaksesi, että se on aina käyttövalmis. Mediana A16 on nyt täysin asennettu ja huollettu.